päivää vaan, ja tässä on kohta 2 tuntia mennyt ihan perseelleen. Justi heräsin ennen 9, kello on kohta 11, ja mitä en ole kerinyt tekemään. 2 tuntia on kohta mennyt, että mä pääsen aloittamaan siivouksen. Täällä justiin siivoillaan viikonsoli, mä pistän pakettiin tässä, että saadaan viikonsoli pakettiin. Sitten sitä se voidaan ottaa paketista, sit kun sitä taas pelaillaan, niin se ei kauan mene, kun mä otan paketista sen viikonsoli ja pelailen sillä sitten. Tai sitten tehdään niin, että laitetaan viikonsoli myyntiin. Sekin olisi yksi vaihtoehto. Mietitään nyt, ei ole vielä lukkoon lyöty. Katsotaan, että vienkö viikonsolin myyntiin vai mitä mä teen tolle. Kyllä sitä, kai sitäkin jossain vaiheessa taas pelaillaan viikonsolia. Joo. Ja sitten mun pitää näyttää, niin kattokaa nyt perkele tätä pölyn määrää. Te ette varmaan usko, että ei täällä yhtään ole pölyä, ei niin. Siinä on sitä pölypaskaa sen verran, että meinaa, niin sen takia täällä on pakko siivota. Siivota meinaa, täällä tätä paskaa on. Lattiat väärällään, niin on pakko täällä on siivota. Joo. Niin nyt mä näytän sen videolle, että on pakko siivota täällä ja mä en kerkiä puhumaan fanipuhelimeen, kun mä siivoon. Että siellä on moni soittaja tuossa soitellut taas niin, että puhelin huutaa kuin hyena ja kun ei vaan kerkiä nyt vastailen, kun täytyy siivota. Mä siivon nyt niin kunnolla, että lähtee, että mä en ole sitten taas tarvitse vähän aikaa siivota. Niin nyt siivotaan, kun on aikaa siivota, vaikka menisi niin koko päivä, että vaikka menisi ilta kahdeksaan asti sillä, että mä kerkiin suihkuun ja sitten alkaa dokumentti, kun tänään tulee Dog Venture jakso. Jos vaikka kahdeksaan asti illalla siivois ja sen jälkeen suihkuu, niin jätetään se polkupyöräily väliin ja siivotaan kunnolla. Että jos mä kerkiän pyöräilen, niin mä pyöräilen ja tällaista. Ja nyt on mennyt 2 tuntia aivan turhaan lätinään. Ei mitään ole 2 tuntiin tehty, ei ole kerinyt edes kunnolla heräänkä. Tai heräilytty on, mutta ei päästy siivomaan, että mä kerkin, juon hyvin kahvit ja lähden siivoon, niin ei 2 tuntia mennyt, että hurahti perkele. Täälläkin pitäisi tiskata, tässäkin menee ainakin 1,5 tuntia tai ainakin 10-15 minuuttia, kun mä laitan tiskivettä. Tiskivettä käy vielä laitettu ja sielläkin pitää olla jonkun verran ne tiskit tiskivedessä, niin siinäkin menee ainakin 15 minuuttia, 10 minuuttia. Ja sit kun alkaa tiskaa, niin siinä menee se toiset noin 20 minuuttia, 30 minuuttia, kun mä tiskaan. Ja pyykit, mä en ole pyykkiä vielä pessy, mulla on 2 koneellista pesemättä pyykkiä. Roskat pitäisi viedä, niin on tässä kyllä aikamoinen rautaa tulessa, niin ei kerkiä nyt. Noniin, kuunnelkaa. Sieltä se soi, mutta en kerkiä vastaamaan. Nyt aletaan siivoileen. Jatkuu, siivoamiset jatkuu kunnolla. Nyt mä laitan viikonsolin pois tosta ja tästä se alkaa, niin pahoittelen, kun en vastaa, kun minä siivoilen. Näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän. Tämä oli väännetty rautalangasta.